No niin, tässä on tämä meidän tarha. 12.8.2015 tilanne, eli tässä on nyt 3 farrarpesää talvehtinut. Niistä 2 jopa tuottaakin hunajaa tänä vuonna. Ja sitten tässä on näitä ylälistapesiä 3. Niistä on tuo keltainen ja vihreä on tuosta ykkösfarrarpesästä lähteneitä parvia ja sitten tuohon ruskeeseen tehtiin jauke sitten tuosta kolmosfarrarista. Mutta mennäänpä katsomaan näitä ylälistapesiä vähän lähempää. No niin, eli tässä on nyt tämä ylälistapesä, josta on tuo vesikatto otettu pois päältä, eli siinä näkyy nämä ylälistat. Sitten tässä näkyy, että lentoaukko on täällä, eli täällä on tämmöinen niin sanottu periskooppi lentoaukko. Ja se tarkoittaa sitä, että täällä on 3 tämmöistä viinipullon korkin kokoista lentoaukkoa. Ja sitten tällä kannella ne tavallaan pakotetaan nuo mehiläiset kulkemaan vähän mutkan kautta ja sitten se toimii tuulen suojana ja helpottaa puolustautumista ja mitä lienee. Pesän alapuolella näkyy tämä niin sanottu ekopohja, eli siellä on tämmöinen kourumuotoon taitettu verkko, jonka sisälle on laitettu tämmöistä orgaanista materiaalia, lähinnä kuoriketta, mutta vähän maasta otettua aineesta ja muuta. Eli tarkoitus on, että sinne tulee tämmöinen jonkunlainen pesän terveyttä ylläpitävä ekosysteemi. Tämäkin on näitä Philip Chandlerin ajatuksia, että mistä nyt ehkä nyt mitään ainakaan tieteellistä näyttöä varmastikaan ole, että se toimisi. Ajatus on hauska. Ja varmasti se tuulettaa jonkun verran alakautta, mutta ei tietysti niin paljon kuin avoin verkkopohja, mutta enemmän kuin jos se olisi puupohjainen. Eli täällä pesän takapuolella on sitten tämmöinen luukku tehty, eli täältä pääsee katsomaan tätä pesää sisältäpäin, mitenkä siellä on rakennettu, eli pesän tämmöisen perustilanteen voi tarkistaa avaamatta pesää. Eli nyt sitten lähdetään katsomaan, mitä tuolla sisällä on. Eli tässä on nyt ensin tämmönen niin kuin tyhjä tila. Eli tässä on väliseinä, tai kaksi väliseinää, eli tässä ja sitten tuolla näkyy noista ruuveista, missä on väliseinä. Ja tää on nyt tämmöistä niin kuin laajennusvaraa ja sitten myöskin niin voi laittaa noin ruokintaämpärit tänne. Ja hätätilassa voi tietysti tehdä jaokkeen tai laittaa parven tai jotain. Nyt tässä on sillä tavalla, että nuo mehiläiset pääsee alakautta tänne, mutta sen voi myöskin tukkia. Ja tässähän on ylimääräinen lentoaukko, joka on nyt sitten kiinni. Eli nyt sitten lähdetään katsomaan sisään, eli otetaan tämä väliseinä tästä ensin pois. Ja nythän nämä suhtautuu tähän hommaan hyvin rauhallisesti, koska pesä ei ole edelleenkään auki mistään muualta kuin täältä, eli loput mehiläiset ei nyt oikeastaan tiedä, että tässä on mitään tilannetta päällä. Tämä ensimmäinen ylälista on nyt tämmöinen, joka tässä on Farrar ylälista ja sitten tehty nämä listat tähän, että se leveys on oikea. Nämä on 38 milliä nämä ylälistat, niitä on näillä listoilla korjattu. Eli nämä on sitä varten, että tuolla Farrar-pesässä pystyy tekemään näitä kakkuja tätä jaoketta varten. Ja näillä on tietysti vähän taipumusta niin kasvattaa niitä tonne reunoihin kiinni, niin niitä täytyy irrottaa. Voi olla, että tässä olisi veitsi parempi kuin tämä pesätalkka.
jolloin se sitten lähtee sieltä ylös. Tämähän on nyt sitten oikeastaan peittämätöntä hunajaa lähes kaikki. On tässä hiukan peitettyä sikiötäkin. Tässä kun näitä käsittelee, niin täytyy muistaa, että tätä ei voi niin kuin sivusuunnassa kallistella niin kuin kehällistä kakkua, vaan tämä on oltava aina pystyssä, jolloin on ehkä pikkusen haastavaa katsella tänne toiselle puolelle, mutta kyllähän se onnistuu. Sittenhän tässä näkee, että kun se mehiläinen rakentaa ilman pohjuketta, niin se rakentaa vähän erikokoisia kennoja. Että tässähän on tämä alaosa on tuommoista isoa kuhnurikennoston näköistä tavaraa ainakin tässä toisella puolella, ja sitten tässä vasemmalla puolella on tämmöistä työläiskennon kokosta, ja sitten on siinä niin kuin vaihettumisvyöhykettä, että pohjukkeillahan pakotetaan mehiläiset rakentamaan vain yhden kokoista kennostoa. Katsotaan sitten seuraava. Täällä pitäisi olla vihreä merkitty emo, koska tämä on jaake. Tämä on semmoinen emo on laitettu. Sitten kun tämmöisillä pesillä hunajaa tuotetaan, niin tätähän ei pysty tietenkään tämmöistä kakkua linkoamaan, vaan tästä tulee sitten semmoista kennohunajaa. Tai sitten ne kakut rikotaan ja siivilöidään se hunaja. Täällä näkyy sitten kuhnurikannostoa.